Niin, kamus, sä oot vauhdissa. Hoidatko tiskitkin? Ei ole kaamen paljon. Hoida itse omat askareesi. Aina vaan sama juttu. Tein, vie roskat. Asse, vese, nies, pyyhi katto. Pese ikkuna. Leikkaa varpaat kinnut. Wow, jee. No tänään minä sanon viimeinkin. Anteeksi, en kuullut. Sanoitko jotain? Mitä sinä teet? Lopeta! Olet hirviö! Hei, harmi tuota huvia! Olihan toi hauskaa! Hei, parasta on, että kaikki on tehty! Anteeksi, sanoitko sinä jotain?